Freeze, Miami Vice! Yes, kyllä, näin se on, että kevät on jo näin pitkällä, että toukokuuta eletään. Ja niinhän se on, rakkaat katsojat, valitettavasti, että kaikki hyvä joskus sitten loppuu aikanaan. Ja se on nyt juurikin tämä tilanne sitten tämän Miami Vicein kanssa. Eli tämä on viimeinen Miami maanantai, kyllä. Eli Miami Vice Season 5 käydään nyt läpi, että aloitin tammikuussa, oli ykkösseasoni ja nyt sitten ollaan päästy sitten lopulta tänne toukokuuhun ja viimeinen seasoni sitten kyllä. Eli käydään ensin näitä jaksoja läpi tässä ja sitten mä lopuksi kerron sitten, että mitkä oli mun mielestä parhaita jaksoja tässä kyseisessä seasonissa ja niitä ehkä paskimpiakin sitten, että joo. Tässähän oli semmoista huomioitavaa tässä Season 5, että alun perin tää piti olla 13 jaksoa, mutta CBS sitten päätti, että tehdään nyt kuitenkin sitten vielä täys seasoni, eli se 13 jaksoa on semmoinen puolikas seasoni sitten, että näin. Mutta joka tapauksessa tiedettiin, että tää tulee olemaan viimeinen season, että sen verran oli katsojaluku laskenut siinä nelosseasonia ja varmaan jo vähän alkoi se lasku jo siinä kolmosseasonissa, niin että tää jää sitten joutsen lauluksi sitten jo. Ja sitten tämä showrunneri Dick Wolf, joka on tässä pitkään pyörinyt, niin se oli sitten sanonut, että kyllä se vähän niin kuin oli nähty jo sitten, että oli aistittavassa siinä, että paitsi tekijät on vähän niin kuin kyllästynyt tähän konseptiin, mutta niin myös katsojakin alkaa olemaan sitten vähän niin kuin ehkä pitkästyneitä ja alkaa olemaan vähän toisenlaisia niin kuin, intressejä sitten, että niin kun, ehkä tämä Miami-juttu on nähty sitten näin. Ja sitten tässä oli tosiaan 22 jaksoa tässä viimeisessä seasonissa, mutta huomioitavaa on se, että on sitten niin sanotusti 4 semmoista Lost-episodia, jota tässä Eismanin lahjoittamassa DVD-boksissa on sitten, että ne on sitten semmosia kuin World of Trouble, Miracle Man ja Leap of Faith ja Too Much Too Late jaksot sitten jo. Semmonen huomio tässä vielä ennen kuin käydään jaksoihin on se, että jaksojen musiikista ei enää vastaa tämä Jan Hammer, vaan nyt on vaihtunut tämmönen Tim Truman sitten musiikin tekijäksi. Ja Jan Hammer oli jo viime seasonilla oli vähän kyllästynyt, että niin kun ei enää viitti tehdä siihen ja oli ottanut tuuraajan siihen jo, mutta nyt sitten kokonaan toi Tim Truman sitten korvaa häntä. Joskin tietysti alkuteksti jakso ja musiikki on ikoninen vielä sama. Sehän on pysynyt koko ajan samana se alkuteksti. Lukuuttamatta sitä, että se on pikkusen erilainen verrattuna Season 1 ja Season 2 sitten se Miami Vice, se tekstiblanssi siinä, mutta se nyt on aika pieni muutos sitten kuitenkin. Okei, mutta siis toi 4. seasoni, niin kun varmaan oot katsonut toivottavasti ne aikaisemmat jaksot tässä, niin 4. seasoni mun mielestä oli tosi epätasainen. Siinä oli ihan sikona paskoja jaksoja. Siis semmosia niinku selvästi niin kuin semmoinen väärä suunta on niin kuin nelosseasonissa ollut kyllä, että niin kuin liikaa huumoria, liikaa niin kuin kummallisia jaksoja, se häränsperma ja sitten se UFO-jakso, niin nämä kaikki syväjäädytysjaksoja, kaikki nämä niin kuin, siis just tämmöisiä, niin kuin, mikä ei niin kuin, mielestäni kuulu tämmöiseen kyttäsarjaan, joka nyt ei välttämättä ole maailman realistisin, mutta kuitenkin se on selvästi, niin kuin, se perustuu niin kuin, todelliseen maailmaan eikä niin kuin, mihinkään science fiction hommaan mennä tai muutenkaan tämmöiseen niin kuin, ihan niin kuin, postmoderni komedia hassuttelu, mitä sitten oli tää Herrensperma. Mä en jaksa muistella edes sitä sitten. Mutta katsotaan nyt sitten, oliko tämä Season 5 sitten yhtään parempi jo. Ensimmäinen jakso, The Hostile Takeover, eli viime seasoni jäi cliffhangeri, ainoa Miami Vicen seasoni, joka on koskaan jäänyt cliffhangeri, ja tässä se jatkuu suoraan siitä, eli sinähän kävi sillä lailla, että pommi räjähti ja toi Sonny Burnett, siitä oikeasti muuttui Sonny Crockettista, muuttui Sonny Burnett sitten, että se tuli muistin menetys. Ja sitten se rikollislauma sitten pelasti sen sieltä vedestä ja sitten
paransi sen sairaalassa, että sitä ei viety mihinkään kunnalliseen sairaalaan. Ja nyt sitten kun sitä on muistilähtö, niin se luulee oikeasti olevansa sitten Sonny Burnett. Ja tän oli ohjannut Don Johnson tämän jakson kyllä. Ja tässä edelleen Sonny Crocketti on pahiksena sitten. Ja se tässä on mennyt ehkä pari kuukautta eteenpäin, että sillä on eri työnantaja nyt sitten. Että se työskentelee sitten semmoiselle Carreras-nimiselle huumebossille ja se on sodassa tämmöisen El Gato-nimisen huumekauppiaan, tai toinen huumebossi. Sitä El Gattoa näytteli semmonen äijä kuin toi Joe Polito, joka on aika monesta Coenin veljesten leffasta muun muassa tunnettu kyllä. Se semmonen lyhyt ja tukeva kundi, niin, niin se on, heti kun näet sen naaman näkisit, niin sä heti muistat sen, joo. Sitten Miami Vice näijät, Tubbs ja sitten toi Castillo miettii, että voi vittu, kyllä se varmaan on elossa vielä ja että he tarvii vaan ruumiin, että se voidaan todistaa, että se on oikeasti kuollut. Mutta kyllä siellä varmaan on semmoinen telepaattinen tieto siitä, että Sonny on vielä jossain elossa näin. Sitten Tubbs ottaa vähän lomaa ja lähtee epävirallisesti etsimään sitten Sonya tässä kyllä jo. Ja samaan aikaan Sonny sitten, kun luulee olevansa rikollinen, niin se alkaa miettiä vähän tämmöistä niin kuin, juonta siihen, että se ottaakin haltuun sitten tämän kyseisen huumefirman sitten ja näinhän siinä käy sitten. Ja sitten Tubbs soluttautuu sinne Sonyn firmaan ja on vähän epäselvää, että tunnistaako, mutta kyllä selvästi Tubbs huomaa, että siellä on jotain silmien takana liikkuuta. Ei vitsi, mä jotenkin tää äijä on tuttu ja tällä. Ja se loppuu sillä lailla tää jakso taas cliffhangeri, että kuuluu laukauksia majakassa ja siellä oli Tubbs ja Crocketti on siellä sisällä, että ampuko jompikumpi jomman kumman sitten. Sitä me jäädään odottaa seuraavaan jaksoon sitten ja onneksi ei tarvinnut viikkoa odottaa, vaan heti pääsi katselemaan, tai no heti seuraavana päivänä minä katselin sitä kuntomaton selästä sitten tämän jakson, niin tässähän oli niin sitten, että se ampui tahalteen ohi, vähän niin kuin tahalteen hämättiin katsojaa siinä. Ja nyt Sonny tietää, että Rico on kyttä, eli Rico Tubbs ja näin. Mutta Sonylla on kyllä niin kuin, nyt se niin kuin hiffaa, että niin kuin, hän ei ole sitä, mitä hän luulee oikeasti. Ja onko se sitten nyt tämä kohta, niin kuin tämä muistin palautuminen sitten lähellä. Tässä oli, tämä jakson nimi oli muuten Redemption in Blood, ja tämä oli toinen jakso. Niin tämä oli tässä Victor Argo on tässä, se on vaikka kuinka monesta leffasta on New Yorkilainen näyttelijä, Abel Ferrara-filmeissä paljon ollut, niin on semmoinen perulainen huumetoimittaja, joka alkaa toimittaa Sonyn jengille huumeita sitten kilotolkulla. Ja siellä on sitten taas sellainen toinen kusimulkero siinä siinä Sonyn järjestössä, joka haluaa sitten taas puolestaan vaihtaa valtaa siellä. Ja Sonny, sitten kun se on tullut tämä muistikriisi, niin se alkaa ryyppäilee ja menettää vähän touchia. Se täytyy huomauttaa, että tässä Sonylla, kun se on huumeparo, niin mahalauta, sillä on hyvän näköinen muija siinä. Ja sitten se on ihan vitu rakastunut siihen ja se muija on sillä ihan järkyttänyt. Mitä vittua se on vaivaa ja saatana ei se ole päässä, ei liiku mitään, jätkä vaan ryyppää saatana tällä. Ja sitten se tapahtuu. Sonylle muisti palaa pätkittäin kyllä ja se kävelee, se tuli hieno montaasi, kun se kävelee sillä niin kuin muistit tulvii päähän, se kävelee sinne poliisilaitokselle, mutta tässä vaiheessa huomatkaa se, että kaikki luulevat, että Sonny on flipannut, eli se on vaihtanut puolta, ja sitten se menee omalle pöydälle ja tällä, ja sitten kaikki on freeze, motherfucker, ja sitten Sonny on vaan, että ei, mä tulin antautumaan itteen, joo. No, se pidätetään luonnollisesti, ja sitten se sanoo, että ei vittu, mulla on muistimenetys ja tällä. Mutta mä pystyn antamaan teille El Gaton sitten, että joo, sen koko jengiin sitten, että, mutta sitten ei noi suostu tietenkään siihen, koska se on erittäin epäluotettava, vaan ne pidättää se ja pitää, että vittu, sanotaan Switekille, että mene viemään se selliin. No ei mitään, Sonny Action Manina, se vetää Switekkiä turpaa ja lähtee karkuun poliisilaitoksella. Näin pahentaakseen edelleen omaa tilannettansa, mutta kuitenkin yrittäen todistaa sitten syyttömyytensä. Joo. Kyllähän se sitten, niin kun, tietysti sarja ei voisi jatkua, jos ei tämä nyt palautuisi normiin sitten, ja, että niin kun, mitä se tapahtuu. Tässä oli hienoa se, että tässä oli, Sonny oli vähän niin kuin Scarface, niin kuin, tiedätkö, huumekingi ja tällä. Ja, mä en oikein usko, vaikka tässä nyt asiat palautuvat sitten oikeille urilleen sitten, niin mä en oikein usko, että jos Kyttä tekisi tuolla lailla, että joo, ei siihen siinä ei todellakaan riitä
selityksessä se, että joo, mulla oli muistinmenetys, että sä tulisit takaisin duuniin sitten. Että siis, okei, vaikka se pystyttäisiin todistamaan syyttömyydeksi, syyttömäksi kaikkiin näihin kohtiin, niin siitä huolimatta, niin joo, et sä enää niinku kyttänä työskentelisi, varsinkaan niinku undercover-kyttänä, ei todellakaan kyllä jo. Tää oli oikein hyvä kokonaisuus ja vähän niinku tämmöistä erilaista meininkiä tässä kyllä ja tykkäsin tästä synkkyydestä kovasti ja tämähän vähän niinku päättää niinku tämän synkkäsoni aikavaiheen tässä, että tässä oli 3 jaksoa nyt käyty läpi siinä, että se alkoi siitä viime seasonin viimeisestä jaksosta, mutta oikeastaan se voidaan laskea jo siihen, että se edellisen seasonin se toisiksi viimeinen jakso, missä se Sonyn vaimo ammutaan, niin se vähän niin kuin on ehkä johdannainen, johtaa niin kuin kaikkeen tähän sitten. Mä laskisin tämän niin kuin tämmöisen Sony 4 jaksoa on tätä niin kuin kriisiä sitten, niin kuin samaa kriisiä tässä. Kyllä siis jos niin kuin pidetään tätä tämmöisenä kokonaisuuksena, niin siis tää on ihan parhaimpia Miami Viceja kyllä, että niin kuin sanotaan näitä tällaisena niin kuin Miami Vice epookkina, eeppisenä seikkaana, tää on ihan loistava. Että siis näistä voisi tehdä yhtenäisen TV-elokuvan kyllä ja se olisi maalauta, se olisi pari tuntia, kun se olisi melkein 4 tuntia, niin se olisi varmasti aika hyvä kyllä, mielenkiintoinen jakso kyllä ja ihan parhaimmistoa kyllä. 5/5 tälle, siis koko kokonaisuudelle, että ei ne ole ehkä yksinään ole sillä niin hyviä, mutta koko kokonaisuudelle niin 5/5 kyllä helpostikin. Sitten 3. jakso, season 5, semmonen kuin Her Heart of Night, eli tässä Sonylla on muisti palattu. Kiitos niin kuin, tekijät, että edes niin kuin viittasitte tähän. Meinaan, että sitä ei ole heti unohdettu tällä. Muisti on palautunut, se on taas niin kuin poliisilaitoksella, mutta sitä ei päästetä vielä tekemään töitä, koska sillä on rikostutkinta siinä päällä. Nimittäin Sonyhan ampui yhden niin kuin undercover-kytäkin siinä. Tai ei undercover, mutta siis semmoinen lahjoton kytä. Se oli kyllä ihan vitunmoinen kusimolkku, että se ansaitsikin kyllä luodin ottaansa kyllä, mutta sitä vielä tutkitaan sitten, Internal Affairs tutkii sitä ja Sony ei näin pääse kentälle. Mutta tässä oli sillä tavalla, että jos muistatte taannoisesta jaksosta, tässä oli tämä Castillo, eli poliisipäällikön ex-vaimo, semmoinen kuin Mai Ling, niin se palaa pyytämään apua Castillolta, koska siellä on jotain tämmöiset mulkkuja, jotka jahtaa niiden perhettä ja sitten niin ihmettelen, minkähän takia se sitä tekee. Ja sitten tämä Mai Lingin uusi miesystävä sitten, tai puoliso, niin semmoinen kuin Ma Sek, nämä on molemmat siis kiinalaisia vai mitä, thaimaalaisia, vietnamilaisia, mitä niin Ma Sek niin paljastuukin sitten, että se on tehnyt vähän hämärä bisneksiä CIA ja FBI:n kanssa, jotain tämmöistä. Mutta tämä ei ole ilmiselvää heti alusta, että siinä he pikkuhiljaa tämä vyyhti aukeaa siinä. Tämä on vähän tämmöinen Castillo-jakso ja tässä mä tykkäsin siitä, että Castillo pääsee näyttämään vähän kung fu-liikkeitä taas loppua kohdin kyllä tällä ja saa sitten tytön kainaloonsa, eksän kainaloon. Mutta koska se on toi Castillo semmonen stoalainen mies, niin eihän se nyt mitään ala sitten niin kuin lepertelee sen kummemmin, vaan lähtee, että se on soronnut ja lähtee vittuun sieltä sitten kyllä. Vähän ehkä viipyilevä jakso, hyvä idea, mutta tämä on ehkä niin kuin teema tässä viitosseasonissa varsin, että tässä ei oikein mitään, ainakaan, no nyt kun mä nauhoitan tätä, niin mä oon nauhoittanut vasta niin kuin, tai katsonut vasta puolet, niin mä en osaa nyt sanoa, että tässä nyt ei ihan sikapaskojen jaksoja ole kauheasti ollut. Tämä on aika tasainen season ja tässä huomaa tässä vitosseasonissa sen, että niinku, ne on ottanut opikseen tästä 4. Varmaan on saanut katsoja palautetta, että älkää nyt tehkö enää tämmöistä paskaa oikeasti, että vittu ei tää kerro mistään ufoista tää Miami Vice tai satana härän spermasta, että niinku, pysykää nyt siinä lestissä ja näin ne on tehnyt. Mutta niinku, tässä ei ehkä ole kauheasti semmosia niinku, elämää suurempiakaan jaksoja. Paitsi nyt tää Sonnyn synkkyyskokonaisuus sitten, mutta anyways, tämmönen sivuhuomio tässä. Tässä oli toi Bob Gunton oli pahiksena tässä Demolition Manista. Mulle tulee ekana mieleen se kalju rillipää sieltä se poliisilaitokselta sitten jo. Jep, mutta 3/5 tälle, että niin kuin ihan ok. Olen nähnyt parempaakin sit kyllä. Sitten jakso 4. Bad Timing. Tässä Sonny on sitten
lusii psykiatrilla ja koittaa vähän niin kuin selittää, että minkä takia mä oon ampunut ihan vitusti jengiä sillä ja väitän, että mä en muista siitä mitään. Ja sitten sille psykiatri sanoi, että okei, vittu, että kyllä se on nyt näin, se on nyt kuules poikaseni, että sun täytyy lähteä vähän lomaileen. No ei mitään, kuten Marlboro mies, Sonni ottaa prätkää sitten alle ja Harley Davidson ehkä. Toivottavasti oli. Mä en ole mikään moottoripyöräasiantuntija. Lähtee sitten vähän tonne niinku johonkin maaseudulle vai mihinkä. Tai en mä tiedä missä se oikein on, koska niinku siellä ne muutkin kytät tulee tutkiin sitten tätä asiaa. Että niinku, no, mutta selvästi se on niinku jotain sorateitä ja tällä. No siellä se menee sitten baariin ryyppää ja tapaa sitten hemaisevan tämmöisen punapää baarimikko muija. Ja samaan aikaan käy ilmi sitten, että siellä joku rock-konsertti on vankilassa ja sitten pari vankia karkaa sen rock-konsertin siivittämänä sieltä, kun se tulee mellakkaan. Karkaa ja sitten kun ne lähtee karkuun sitä vankilasta, ne poimii yhden äijän mukaan sieltä, jolla on sellainen New Age nalkuttava vaimo. Kummallisia idioita. Okei, tää ei mene ihan niin kuin sellainen komedia-asteelle onneksi. Mutta sitä vankikarkuriporukka sitten sattuu osumaan sitten samaan kylään, missä Sony on. Ja totta kai ne sitten ampumavälikohtauksen yhteydessä sitten kidnappaa tämän Sonyn uuden kuuman baarimisun siitä sitten. Ja Sonnyhän lähtee sitten etsimään sitä ja soittaa Tupsille, että vittu saatana, nyt on kyllä tosi kyseessä. No sieltähän maimivaisin äijät tulee perässä ja joo. Hyvä jakso, hyviä tappeluita ja hyviä ammuskelukohtauksia. Tämä on just tämmöinen tyypillinen B-elokuva juoni tässä ja mä tykkään tästä. Tää oli vähän ehkä kieliposkella, mutta ei niinku mennä missään vaiheessa niinku ärsyttävään kieliposkisuuteen, vaan niinku tää pysyy ihan niinku, kontekstissaan. Mutta niinku, vaikuttaa se, että tämä voisi olla niinku, joku Lorenzo Lamasin elokuva helposti, niinku, tulee semmoinen mieleen. Joo. Ihan vahva kolme tähteä kyllä, ei nyt mene 4, mutta vahva 3 tähteä kyllä annan tälle jaksolle. Sitten jakso 5 nimeltä Borrasca. Joo. Tässä oli saakelin kova ampumakohtaus semmoisessa kuubalaiskorttelissa sitten, jumalauta, siellä ammutaan tämmöisiä konepistoilla. Räiskitään menemään niin pirusti. Sitten tässä on vierailevan tähtenä itse Brian James. Jumalan kautta Brian James, mikä on niin miljoonassa filmissä kuin voi olla. Ekana varmaan nyt tulee mieleen kaikille Brian Jamesista, niin Blade Runner, kun se on yksi niistä roboteista sitten joo. Sitten tässä on myös se lastenraiskaaja äijä tuosta Kinitestä. Mä en tiedä sen näyttelijän nimeä, mutta kuitenkin. Niin. Joo, tää Borrasca on tämmönen maasta nimeltä Puerto Rubio, joku tämmönen pahisäijä. Ja se on tullut myymään huumeita, jotain tämmönen iso huumediili on tulossa. Ja sitten Castillo pestaa sitten Arturo, joka on vanha kaveri, niin, että soluttaudu sinne huumelaivalle. Se on semmonen joku rahtilaiva, mikä on sieltä tulossa tällä. Ja no Arturo kuolee sitten heti tietenkin jo. Ja sitten Brian James tulee sanoa, että jumalauta, se on semmoinen homma, että se on vähän semmoinen shady agentti, että niinku, tää on mun keissi, että mä oon FBI:lla töissä silloin kun mua huvittaa. Muuten mä teen mitä mä haluan tällä. Ja se on ilmeisesti, Castillo on tavannut aikaisemminkin sitten, koska Castillo on hyvinkin tietoinen tästä äijästä ja se on tästä on mielenkiintoista tietää enemmän tästä äijästä. Että, no ei ainakaan vielä ole tullut takaisin, mutta olisi ollut kiva hahmo niin kuin nähdä taas uusissa seikkailussa. Mutta joo, se tulee sanoa poliisipäällikölle Castillolle, että hei, se on semmoinen homma, että mä tarvin tämän yhden jätkän, että sen pitää selvitä tästä ratsiasta, että saatte kaiken muut pitää siellä, pitää ne huumeet tällä, mutta mä tarvitsen tämän äijän, koska joku juttu, en kirjoittanut ylös tässä, mutta niin kuin, joku juoni sillä oli sitten siihen, että se tarvii sen jäbän siinä sitten ja sieltähän sitten loppuammuskelu arvatenkin on sitten tällä huumealuksella sitten jo. Tää oli tosi hyvä jakso. Tykkäsin tosiaan hyvästä vahvoista sivunäyttelijöistä kuten Brian Jamesista. Ja niin hyvä loppuratkaisu siinä, yhtään mitään sen kummempaa spoilaamatta. Ja niin ja sitten kuuma FBI-misu oli tässä kanssa jo. 4/5, erittäin parhaimmistoa kyllä oli tästä seasonista ainakin, ehkä jopa koko sarjasta. No joo.
Line of Fire, jakso 7. Ja tässä on sitten Sonny on todistamassa. Itse asiassa Sonny ei ollut edellisessä jaksossa, siitä muuten vähän miinusta. Siinä saatte, että Sonny on todistamassa jossain hevon perseessä niin kuin oikeudessa, niin ei nyt pääse tähän jaksoon. Ja tämä vähän kielii mulle siitä, että niin okei, osa näyttelijöistä niin ne ottaa varmaan paljon lomaa näistä kuvauksista. Että hei, jos ei mua tarvita tässä jaksossa, niin okei, fuck that shit, en mä ole tulossa niin sinne, että niin kuvakkaa, koittakaa pärjätä ilman mua siinä jo. Mutta se on todistamassa nyt tässä jaksossa. Ja sitten siellä on semmoinen mulkku, taas uusi mulkku, huumeparoni, joka pääsee kuin pälkähästä sen takia, kun oliko se tässä se, että Switek oli kirjoittanut väärin? Mä en muista, oliko se tässä jaksossa, kun Switek kirjoitti väärin jonkun rekisterikilven numeron, niin se jätkä pääsi vapaaksi. Mä en tiedä, voiko toi oikeasti olla niin, että jos se on kirjoitusvirhe, niin joku pääsi sen verokkoilla vapaaksi. Kai se voi olla, se on, joo. Mutta joo, pointti on se, että se joutuu suojelemaan sellaista punk-jätkää, sitä nuorta jäbää sitten toi Sonny, ja sitä yritetään tappaa se huumeporukka, ja ne menee sitten sen Sonnyn laivallekin siitä sitten, ja puhuu vähän niin kuin tämmöistä isäpoika-juttua, vaikkei ne sukua olekaan tällä, ja ne käy ilmi sitten, että yksi näistä FBI-äijistä, mikä niin onkin kusimulkero petturi, ja näin. Siellä sitä ammuskellaan kyllä jo. Sitten vähän tyhmä twisti ehkä tässä oli, ja tähän olisi sopinut tosi hyvin, että tämä olisi loppunut synkästi, mutta ei loppunut synkästi, valitettavasti. Vähän ehkä päälle liimattu, onnellinen loppu tässä tuntuu olevan kyllä. Mutta joo, ihan hyvä tämäkin jakso, 3/5 kyllä. Ei mitään kotiin ole kerrottavaa, mutta ei semmoinen, että niin heti alkaisi vituttaa niin vitusti, kun pistää jakson pyörimään. Jakso 8, Asian Cut. Tässä, minulle vastattiin rukouksiini. Kary Hiroki Takawa, jumalauta se palaa tähän jaksoon. Eli se oli viimeksi se, mikä Fujitsu sen nimi oli, niin kuin se tietokone. Niin Fujitsu, mutta se on eri hahmo tässä. Mutta tässä on sama näyttelijä Shoudanin Little Tokyosta, ja se on tämmönen joku ihme kusipää mulkku, jota epäillään murhaajaksi. Mutta idea on siinä, että tässä on tämmönen niin kuin prostituuttien murhaaja, eli huorabisneksessä ollaan nyt, ja joku murhailee prostituutteja siellä sitten, jätskituutti ja prostituutti, no joo, ja sitä viilellään semmosia sitten niihin uhreihin semmosia aasialaisia kirjaimia, kaikki on sitä, vittu mitä täällä tapahtuu, ja Kary Hiroki Takawa on ekana niin kuin epäiltyjen listalla, koska sillä on joku tämmönen veitsifetissi ja tällä, ja sitten on semmoinen isä, jonka 18-vuotias tytär on kadonnut sitten Miamin syövereihin, ja eipä aikaakaan, kun raatona se sitten ilmaantuu sitten tytär sitten, ja sarjamurhaaja on iskenyt jälleen, ja sitten toi menee se iskä ammuskeleen sinne yökerholle, missä tää Kary Hiroki Takawa oli ryyppäämässä siellä sitten näin. Joo. Se oli vähän semmoinen red herring se Kary Hiroki Takawa, ja se varmaan unohdettiin sen jälkeen, kun sitä ammuttiin näin. Mutta niin se pointti oli siinä, että se oli ei yksi vaan kaksi tämmöistä niin Vietnam murhaajaa, tämmöisiä niin sotaveteraaneja, mikä on ollut erikoistunut Vietnamissa kiduttamiseen. Ja sitten ne on sitten päättänyt alkaa käyttää näitä heidän erikoistaitojaan sitten myös sitten Miamissa tällä. Ihan hyvä. Mä aina tykkään, kun näissä Miami Viceissa on joku sarjamurhaaja kyllä. Ja tää oli ihan hyvä jakso, mutta ja mielenkiintoinen tämä, että twisti, että oli 2 tappajaa, mutta ehkä vähän ehkä laiskasti kirjoitettu tää, että niin kuin, ei tää nyt kauheasti ylene kyllä tasolla sitten kuitenkaan valitettavasti. Eli ihan 3/5 kyllä, joo. Sitten jakso 9 nimeltä Hard Knocks. On tämmönen rekka, missä on peräkärryssä operoiva tämmönen videonvälityskeskus. En mä tiedä, miten se auttaa, että jos se liikkuu koko ajan, mutta semmonen siellä on, ja poliisit sitten bustaa ne sitten tämän jakson. Ja tämä jakso sitten keskittyykin sitten hieman yllättävästi tähän Switekkiin, eli mikä on se kuuntelulaite-ekspertti ja tällä. Switekillä onkin sitten peliongelma. Tässä se ilmenee, ja sitten se nämä rikolliset, joille Switek on velkaa, niin ne vähän painostaa Switekkiä, että sun pitäisi nyt painostaa sun kaveria, joka on jenkkifutispelaajan isä, että sen pojan pitää hävitä, koska on tuo joku tärkeä matsi tulossa, niin sen pitäisi hävitä, että niin kun, sä oot niin vitusti velkaa tällä ja näin. No murhaksihan tää homma sitten menee ja näin. Tässä oli hyvä kohtaus lopussa sitten, missä Switek
ihan kusessa, koska hän on ollut osallisena tässä. Ei nyt murhaa, mutta niin kuin siihen sekaantunut tähän uhkapelihommaan ja näin. Niin siinä oli hieno kohtaus sitten, kun siellä lopussa, kun Sonny niin kuin sitten, joo mä tiedän, että sä oot ollut mukana tässä, mutta tässä on tää velkakirja, että ota se tää ja ota sä se ja kuule, että niin kuin, tee mitä sä tykkäät sillä, että niin kuin, hän ei aio suolata sua sitten, joo. Se on, hyvät kaverit teki näin kyllä sitten, joo. Switek-jakso ihan ok, 3/5 tällekin kyllä, joo. Ehkä vähän enemmän actionia olisi voinut saada olla tässä. Sitten 9. jakso, Fruit of the Poison Tree, eli myrkkypuun hedelmä. Tässä oli tää, joo, mä sekoitin nyt jo heti 2 jaksoa, siis joo. Tässä oli se, että huumekauppias pidätettiin, mutta se pääsee vapaaksi, koska Switek oli tehnyt raporttiin kirjoitusvirhe. Tää tulee hauskasti just tuon Switek-peliongelmassa. Eli peliongelmien Switek-jakson jälkeen, että niin voisi kuvitella, että se tekee tahalteen sen, että sitä taas kirisetään. Mutta ei nyt ole siitä, se on unohdettu ja anteeksi annettu jo tämä peliongelma-homma niin nyt tässä vaiheessa. Ja tässä on sitten näin, että Paulie Sopranosista vierailee tässä. Ja sitten tämmöinen asianajaja, joka puolusti sitä dealeria, joka käveli vapaaksi, on sitten kusessa, koska se on ihan vitusti velkaa sitten muualla. Ja se sitten päättää varastaa tämä dealerin kokaiinit sitten. Ja samaan aikaan tämä Gina, eli Miami Vicein Gina on soluttautunut tähän dealerin jengiin. Ja se on niinku sen yhden huumebossin niinku tyttöystävä siinä. Ja tässä vaiheessa niinku, okei. Jos sä oot näin niinku, tiiäksä, saat niinku huumebossin kiintyyn suhun, niin sun on varmaan pitänyt olla aika kauan siinä niinku, tiiäkö, vähintään, varmaan puhutaan useammasta kuukaudesta. Niin eiköhän se on niinku Gina joutunut varmasti niinku, tiiäkö, niin, paneen sen kanssa niinku, että en mä tiedä niinku, miten se menee, mutta tätä ei ikinä niinku, missään jaksossa mun mielestä, paitsi siinä yhdessä missä oli toi Stanley Tukki, niin sitä ei ole oikein tässä adressata, mutta tässä se tuntuu olevan ihan easy juttu. En mä tiedä, ehkä sillä äijällä ei seisottaa jotain, kun se pitää snorttaa koko ajan niin kuin lunta nokkaa joka päivä, niin en mä tiedä, tai herskaaren, en mä tiedä, mutta niin kuin, se ei ole tässä oleellista. Oleellista on se, että Amanda Blummer näyttelee sitten kusipääasianajana semmoista apuria, joka saa selville, että ei vitsi, että tää mun ihailema asianajaja tiesi siitä, että tämä dealeri kusimulkku räjäyttää yhden auton ja yksi lapsi kuolee siinä, kun ne yritti tappaa tämän Ginan, koska saatiin selville, että se onkin kyttä sitten. Näin niin kuin pähkinänkuoressa tää ja lopussa ammuskeltiin vähän lentokentällä. Hyvä perusjakso jälleen kerran, 3/5 oli tämä. 10. jakso, To Have and Hold. Tässä on taas Miguel Ferrer ja se on semmonen niinku, taas vähän tämmönen huumekauppias perheen välinen sota. Se alkaa pitkällä hääkohtauksella, kun Gina ja Tubbs on soluttautunut huumekauppiaina ja heidät on kutsuttu sitten huumeparoniin häihin. Jumalauta näille, että sattuu kyllä ihan sikana. Siis vitsi, että kuinka vauhdikasta elämää nämä elää, että niinku, joka viikko on niinku, okei, vittu, me ollaan nyt vittu merkittävän huumeparonin häissä. Montako vittu huumeparonia voi Miamiissa asua? Niinku, en mä tiedä, miten ne kytät tekee? Niihin ilmeisesti kukaan ei voi mitään näille. Et kaikki tietää, kaikki tuntee niinku selvästi, että hei, toi vittu myy huumeita, niin vois kuvitella, että niinku tämmönen, sä oot huumeparoni, et sä nyt kun halua olla kauhean tunnettu niinku tässä, varsinkaan siitä mitä sä teet. Mutta anyways, ne on siellä häissä ja siellä tulee iso ammuskelukohtaus ja tää Sulhanen tapetaan, mikä oli vanhempi äijä. Ja käy ilmi sitten, että se jää leskeksi ja sitten se jättää sitten valtatyhjön tähän huumekauppias perheeseen. Ja sitten kun Tubbs kun on siellä sisällä gameissa, niin se alkaa vähän niin kuin selvitteleen tätä asiaa. Ja sen tehdessä se sitten rakastuu palavasti tähän leskeen, joka on sitten tämmönen nuori muija. Ja sitten tässä on lopussa hyvä twisti sitten, kun käykin ilmi, että tämä muija ei ollut ihan mitä antaa ymmärtää. Ja joo, mä tykkäsin tästä kyllä tämä käänne oli todella jees. Ja sitten tässä, no Sony on vähän pois tästä jaksosta, koska se lähtee pariksi päivää lomaileen, koska niin kun sen täytyy mennä hoitaa jotain, tiedätkö, poikansa ongelmia. Niin tosiaan tässä muistutetaan, että Sonnillahan on vielä poika ja esiteini-ikäinen poika ja lintsaa koulusta ja tällään. Niin okei, siis
ei tämmöisen asian tarvi olla Miami Viceissa. Tai jos on, niin hei, tehkää jotain mielenkiintoista. Toi on niinku tosi vetelää niinku tommosta niinku ajan haaskausta tässä, että Sonyn sivujuo niinku se niinku bondaa poikansa kanssa ja se on poika vihanen siitä, kun äiti on uudestaan paksuna ja ei sitten tottele, että jättäkää tommonen pois oikeesti. Toi laskee tän muuten ihan hyvän jakson pisteitä, mutta kyllä tää vielä silti on ihan plussan puolella, eli 3/5 tälle 10 jaksolle kyllä. Sitten jakso 11, Miami Squeeze. Noniin. On alussa tietysti kokaiiniratsia ja siellähän alkaa ampumavälikohtaus sitten Juman kautta. Ja Timmatikki tai Utsi, mikä tämmönen, niin laulaa kuin sopraano sitten viimeistä päivää. No, Miami Vicein äijät sitten ampuu sitten jätkän ja se onkin 19-vuotias jätkä. Mitä sitten? So what? Se yritti ampua niitä ja tappaa näin. Niin siis, ei se nyt varmaan ensimmäinen kerta, kun ne on ampunut jonkun nuoremman ihmisen kuin he itse. Niin, mutta siitä tulee iso juttu sitten ja näin. Samaan aikaan sitten Castillo sitä aletaan hiilostaa, että siellä on semmoinen kongressiedustaja, mikä on vaaleissa ja haluaisi tietoja sitten erilaisista huumeratsioista ja Castillo sanoo, että vittu mä en kerrottele mitään. Ei se sano ihan noita sanoja käytä, mutta sanoo, että ei, nämä on luottamuksellista ja nämä on vielä tutkinta kesken, sori mä en voi auttaa sun. Näin. Tässä on paljon aineksia tässä jaksossa, eli tässä on tämä kongressiedustaja, jonka poika on sitten sekaantunut tähän huumebisnekseen, joka taas sitten on samaa porukkaa, kenen poika ammuttiin, tai se nuori äijä, mikä ammuttiin. Ja sitten tämä iso huumeparoni, mikä on muuten ihan komediahahmo, se on semmoinen kävelykepillä kävelevä äijä, jolla on semmoinen pieni bulldogki, vai mikä koira se nyt olikaan, ja valkoinen takki, ja se puhuu, valkoinen asu, ja se puhuu semmoista niinku brittiaksenttia, niin, joo. Ja siis niinku ihan sadisti tällä, siis ihan niinku semmoinen comic book character, joo. Mutta niin kun se sitten tajuaa, että tämä on sen kongressiedustajan poika ja hän alkaa sitten kiristämään sitten tätä kongressiedustajaa ja se tekee sillä lailla, että se yrittää saada sitten Castillon kiipeliin siitä, että kun Castillo on liian lähellä sitten tätä huumehommaa, niin yrittää saada kiipeliin, että lavastaa ääninauhan, missä Castillo ottaa mukaan lahjuksen näin. Mutta kukaan ei usko tuommoista hevon paskaa ja sitten käy niin, että Castilloa sitten ammutaan kuitenkin ja lopussa tuli hieno kohtaus, missä Castillo ja Sonny sitten, Castillo on ihan henkitoreissaan, niin sanoo Sonnylle sitten kauniita sanoja siellä sairaalassa, kyllä joo. Olen kirjoittanut tähän aika paljon matskua yhteen jaksoon, niin kuin sanoin, että vähän niin kuin kaikkea on, mutta mitään ei oikein kauheasti keskitytä. Mun mielestä tässä olisi ollut niin kuin ehkä aineksia kahteenkin erilaiseen jaksoon, missä on, ja silti olisi ollut ihan riittävästi matskua, kyllä joo. Sitten jakso 12, Jack of all trades, eli joo, tässä oli, nyt vähän niin kuin tulee kaikoja tuosta season 4, niin tässä oli taas tämmönen niin kuin, tiedätkö, humoristinen avausjakso ja joo, tässä on semmoinen äijä, joka mafiosat jahtaa ja sitten se jää kiinni ja sitten se sanoo siellä poliisille, että joo vittu, tai siis jää kiinni poliisille ja se sanoo poliisille, että joo vittu, mä oon FBI:ssä töissä ja mun yhteyshenkilö on Sonny Crockett ja käy ilmi, että tää äijä on Jack Crockett, eli Sonny Crockettin serkku ja se on tämmönen huijarismies sitten ja sitten Sonny Crockett yrittää sitten alkaa auttaa sitä hieman vastahankaisesti, koska se on ollut aina tommonen paskahousu, paskapää, niin näin. Käy ilmi, että se on velkaa sille mafiabossille ja sitten se varastaa semmosia varastaa rahoja joltain huumekauppialta, että maksaa velkansa pois, sitten se huumekauppias tajuaa, kuka tämä on, ja sen pyytää ne rahat takaisin, ja sitten se menee hakemaan niitä rahoja takaisin, ja saa lainaksi sitten väärennettyä rahaa, näin. Ei vittu, siis, joo, tää oli tätä ihan paskaa, ei tämän maailman paskin jakso ollut, mutta siis kuitenkin niin kuin, tosi heikolla jäillä ollaan tässä kyllä jo, että tässä on paljon, siis vaikka mä tykkään ideasta siis sillä, että on Sonny Crockett ja sen serkku ja niillä on vähän, tässä on vähän tämmöinen buddy cop meininki, että niin kuin vastahankainen pari sitten lyöttäytyy yhteen ja tekee tutkimusta tällä, mutta niin kuin kuitenkin vähän liian löysällä otteella ja niin ennalta arvattava jakso kuin vaan voi olla ja sitten niin kuin, siis se loppu oli tyhmä, että niin kuin just kun ne bondaa, niin sitten sen mukaan niin kuin tämä serkku sit pettääkin tämän luottamuksen ja lähtee menee, mutta Sonny oli sen jo ajatellut ja näin.
Joo, 2/5 ja vittu vielä niinku semmonen viimeinen niitti tässä jaksossa oli se, että niinku siis se on typerä dibi-dubin musiikki, siis semmoinen, missä lauletaan se mä en tiedä minkälaista musiikkia tää on, mutta niinku, siis kyllä te tiedätte semmoista musiikkia. Niinku, se oli selvästi valittu tämmönen niinku musiikki tähän niinku tämmöisen koomisen efektin niinku, lisäämiseksi, mutta niinku ei mulle ainakaan toiminut, vaan se niinku vitutti heti. Heti niinku alkukohtauksesta lähtien vitutti, kun alkoi katsoa tätä. Mutta annetaan nyt 2/5. Kyllä mä voisin sanoa, että tää on varmaan huonoimpia jaksoja kyllä tässä seasonissa. Ainakin näin toistaiseksi. Uusi päivä ja paita on vaihtunut, mutta aihe silti on sama. Jatketaan siis Miami Vicea ja nythän päästään heti melkein season 5 ehkä parhaimpaan jaksoon sitten, tai ainakin yhteen niistä parhaimmista, kyllä, eli 13 jaksoa The Cell Within ja Jumalan kautta. Tässä nähdäänkin ei kuka tahansa räpeltä, vaan John B. Ryan, se mies, joka näyttelee muun muassa Delta Force 2. sitä Everstia, mikä se nyt olikaan, ja sitten mä muistan aina parhaiten John B. Ryanin tuosta elokuvasta Bound, eli toi Wachowski-veljesten ensimmäinen elokuva. Ihan loistava rikostrilleri ja kiistatta varmaan Wachowskien paras filmi. Kannattaa ehdottomasti katsoa Bound, jos ei ole sitä nähnyt. Mutta tässä jaksossa John B. Ryan tulee vankilasta ja se on semmonen niinku rikas äijä ja sanoo, että se on kirjoittanut kirjan siellä ja sitä kirjasta tehdään leffa ja tällä. Ja sanoo, että vittu se oli kyllä kova juttu, että Rico Tups, että pidätit mut, että tuus kyllä lounaalle sitten mun tykö, että jutellaan vähän juttuja. Ja Rico Tups sitten menee sille ja tällä John B. Ryanilla eikä Jake Manningilla sen hahmo, niin se on rakentanut sitä hirveän kartanon siellä ja sitten Rico Tups on siinä, mitä vittua täällä tapahtuu, että mikälaiset lounaat tää nyt oikeastaan on, että illalliset, että kun ei täällä ole ketään muita vieraita ja sit paljastuukin totuus, eli tämä Jake Manning onkin, siitä on tullut tämmönen vigilante-kostaja ja se yrittää puhua Rico Tupsiin sillä lailla, että nyt yhdessä sitten yhdistetään voimamme ja aletaan tappaan kaikkia persereikiä ja se on rakentanut sitten tyrmän sinne kellariin ja missä se pitää kaikkia hänen mielestään persereikiä mukaan lukien vankilan niinku psykiatria sitten siinä. Että siis tässä on mielenkiintoinen justiin tämmönen hullu äijä-efekti ja sitten myöskin tämmönen niinku erilainen, siis tosi erilainen jakso, tämmönen vankilapako-aspekti on tässä niinku, tai siis yksityinen vankila ja tosi hyvä jakso, semmonen, ei oikein tiedä mihin tää menee ja ehkä vähän se on just siinä rajalla, että me en oikein tiedä, onko tää nyt Miami Vicea, mutta niin kun, kuitenkin tämä on plussan puolella ja tämä oli nimenomaan Rico-jakso sitten, Rico Tups-jakso, että mä en tiedä oliko sitä ollenkaan muuta kuin alussa. Sonny oli siinä ja sitten Sonny sanoi, että se on morjesta, meikä lähtee lomille lompsis ja sitten, että okei, nähdään sitten, että näin, että semmoinen pieni seikkailu oli tässä Rico Tupsilla sitten, kun Sonny oli lomilla, mutta onneksi Castillo tuli sitten etsimään heitä ja näin. Joo, tää oli hyvä, tää oli kiistatta paras Rico Tups-jakso koskaan ja siis kaiken mielenkiintoinen pahis ja mielenkiintoinen premissi ja siis kyllä helposti 4/5 tähteä tulee tälle jaksolle kyllä ihan varmasti. Sitten heti ojasta allikkoon meidän The Lost Madonna-jakso, niin oli sitten pöllitty semmonen tämmönen niinku tabletti, siis tämmönen kuvaveistosta, että tämmönen niinku kaiverrettu semmonen niinku, ja se on ilmeisesti niinku Leonardo da Vincin tekemä tai joku ihan vitu arvokas ja sitten no Miami Vice saa tehtäväkseen sitten etsiä tämä kyseisen taulun ja sitten niillä on tämmönen taidekyttä tulee sitten ohjaa niitä ja sitten näyttelee itse Michael Chiklis, elikkä no mä ainakin muistan Michael Chikliksen parhaiten tuosta Commissioner, eli mikä Kuuma piiri. Muistaako joku semmoista sarjaa kuin Kuuma piiri? Mutta todellakin tiedän, että se on myös Shieldissa ja sitten näissä jossain satana Marvelin paskafilmeissä, mutta en mä niitä ole nähnyt. Mutta Shieldista ja Kuumasta piiristä tuttu Michael Chiklis on taidekyttä, joka ohjaa sitten näitä äijät. Joo, te ette selvästikään nauti taiteesta niin kuin teidän pitää ja tällä. Ja Rico ja Tups on sellainen, tai Sony ja Tups on sellainen, voi vittu mikä äijä saatana, vittu mikä persereikä näin. Joo, ihan hauskaa
oli tässä, kun oli sellainen montaasi, missä se yritti kouluttaa taidehistoriaa näille ikäisuus jotenkin tarpeellista tässä, mutta pointti on siinä, että Sony ja Tubes sitten soluttautuu tämmöisiin taidevarkaiden liigaan ja kuinka ollakaan, se on heti ensimmäinen paikka, missä noin menee kysyä, niin heti ensin se ensimmäinen tyyppi on niinku semmoinen potentiaalinen niinku taidevaras siinä sitten jo. Joo, ihan hauska idea, jälleen kerran vähän erilainen, mutta tämä oli kyllä selvästi vähän niin kuin pidennetty jakso kyllä tällä ja se loppu twisti oli kanssa tässä, en nyt viitti spoilata, mutta niin kuin, tosi tyhmä ja mä oon kirjoittanutkin tohon, että niin kuin, liian pitkiä niin kuin, siis juoksu takaa-ajo, niin selvästi niin kuin, että okei, meillä ei oikein tarinaa tässä, niin kuin, nyt pistetään tämän takaa-ajo. Siis tosi rimaa hipoen 3/5, että niin kuin, melkein heilahtaa siihen kakkoseen kyllä tämä. Sitten 15 jakso Over the Line. Joo, tässä mä aloin kuuntelemaan oikein tää Tim Truman, joka siis korvasi ton Jan Hammerin niin musiikin tekijänä, niin tässä on semmoista sähkökitaran musiikkia. Siis tää on aika hyvää kyllä. Tää ei enää kuulosta samalta kuin toi alkuperäinen Miami Vice, mutta siis tässä alkaa pikkuhiljaa haisee jo tämmönen 90-luvun TV-toteutus. Tää vähän niin kuin ennakoi sit. Sanoinko mä, että oliko tää 89 vai 90 tää sarja? Voi olla jopa 91, mutta mä oon ihan varma, mä en kattonut tätä. Jos joku tietää, niin Tim Truman, onko se sama äijä tehnyt Melrose Placein musiikin? Koska paikoin nämä kuulostaa tosi samanlaiset. Semmoinen kun kohtaus on. Joo, tää oli tosi hyvin imitoitu, mutta niin kuin samankuuloiset sähkökitaraa ja tämmöistä vähän niin kuin, no, en osaa sen enempää selittää. Mutta itse jakso Over the Line siis, niin tässä jo Miami Vicein määrärahoja meinataan leikkaa ja sitten siinä pari undercover-kyttää ammuttiin sitten random soluttautumisoperaation jäljeltä tai siinä käynnissä, kun ne semmoisia asekauppiaita jahtaa tällä. Ja sitten tässä jaksossa ne paljastuu sitten siltä, että on tämmöisiä niin kuin, vähän niin kuin varjopoliisi sitten. Tämä on monissa leffoissa on tämmöinen klise, että on poliisin yksikkö poliisin sisällä, mikä ei noudata mitään lakia. Ja näinhän sitten tämä tämmöinen vigilante-porukka kysyy sitten Sonyn ja Ricon sitten mukaansa ja sitten nämä lähtee, että joo, all right, me ollaan in. Ja sitten siinä oli sillä lailla, että toi Castillo, siis ne on totta kai ne ei oikeasti mukana, mutta ne on niinku soluttautuu tähän sitten jo. Että hyvä jakso, siis semmoinen erilainen twisti tässä justiin, tämmönen mun mielestä ihan hyvä kyttäklise, tämmönen poliisin sisällä klise. Se on vähän nähty kyllä, mutta ei sitä tarpeekseen saa. Ja nimenomaan Miami Vicen tyyliseen sarjaan se sopii aika hyvin kyllä. Ja tässä vähän vihjataan, että näitä olisi enemmänkin tätä porukkaa, tätä vigilante-meininkiä, mutta niin kuin, vaikka tässä tulevaisuuden jaksoissa vielä vähän sivutaan sitä aihetta, niin mun mielestä enää tämä sama porukka ei ollut, mikä sinänsä on ehkä vähän, siis ehkä justiin tämä Miami Vice olisi kaivannut tämmöisiä vähän niin kuin X-Files-tyylisiä, semmoinen Smoking Man-tyyppejä, että olisi niin kuin silleen niin kuin semmoinen joku jatkuva semmoinen niin kuin, tiedätkö, sivujuoni siinä, sit, mikä on palkitsee katsojan siltä, ai niin, tää on tää porukka. Niin kuin oli X-Filesissa, että on semmoinen isompi juoni siellä taustalla sitten, mikä niistä Monster of the Week-jaksojen taustalla sitten aina niin kuin vie vähän niin kuin sellaista isompaa kuvaa eteenpäin. Mutta en tiedä, oliko se kauhean tyypillistä ainakaan tohon aikaan vielä TV-tuotantoissa, mutta ei se tässä kyllä mikään juttu vielä ainakaan ole kyllä. 4/5, tää oli ihan hyvä jakso kyllä. Rimaihipojen 4/5, mutta niin kuin jälleen kerran niin ottaa itsensä vakavasti ja diilaa niin kuin isoilla asioilla, niin se on semmoinen, mistä aina tykkää kyllä. Sitten jakso 16, Victim of Circumstances, ja alkaa, siinä on raaka, tämmönen joukkomurha on kahvilassa, ja siellä on pari gettoäijää on siellä, että yksi niistä lähtee menee. Arvakkaa, kuka se yksi äijä on, kuka lähtee meneestä. No se on tietysti John Leguizamo, ei saatana, siis kaikkien kusinaamojen, kusimulkkujen kruunaamaton kingi, Calderonen poika, mutta se ei olekaan Calderonen poika. Se on John Leguizamo ihan eri roolissa. Se oli joku Angelo Alvarez. Onneksi kirjoitin ylös tähän.
Ja se on sen, joka kuolee, niin sen veli sitten siinä. Ja siinä sitten lähtee tämmönen vyyhti purkautuu siinä sitten, että semmoinen uusnatsiporukka, mikä hoitelee sitten kaiken näköisiä laitapuolen kulkijoita päivältä. Ja tässä oli tämmönen, sitä johtaa semmoinen joku ex-natsi, siis niin kuin joku keskitysleirijohtaja. Ja tässä oli myös Chander Bergele, muistatte Terminator 2. Ja Karen Black oli sivuosassa siinä. Eli Karen Black, no se on vaikka kuinka monessa leffassa, mutta tässä on sellainen lehtitoimittaja, joka haluaa sitten haastatella näitä uusnatseja sitten. Ja jäljet johtavatkin sylttytehtä, että oliko se sittenkään se uusnatsiporukka vai kuka tämä vanha natsi sitten on. Tässä on hirveästi matskuja tällä ja tämä oli, siis okei. Tups ja Rico ymmärrettävästi Rico Tups ei soluttaudu uusnatseihin, vaan Sony soluttautuu uusnatseihin. Ja sitten yhdessä kohtausena ampuu jonkun juutalaiskorttelin kaupat paskaksi. Ja vielä se on se Sony, joka ampuu nämä, niin oliko se sitten sillä lailla, että niin kun, millä luvalla se meni ampuu nämä kaupat? Ja joo, katsokaa, mulla on tää Sinkokin täällä, ampuu Singolla, kaupat räjähtää. Niin, okei, Tämä ei ole kyllä niin kuin enää ihan mitään niin kuin, peruspoliisi niin kuin, toimintaa, kyllä ainakaan mun mielestä, mutta no näin siinä käy sitten. Ja mä tykkäsin siitä, että se oli tämmöinen natsitietokone, jossa näppäilit, se tulee lista juutalaisista Miamissa. Joo, mutta tässä oli paljon matskua kyllä tällä. Mutta tämä silti pysyi kasassa ja mä tykkäsin sitä lopputvististä sitten ja se just se natsi, se kanssa huvitti siinä, se vanha natsiupseeri keskitysleiriltä, se asuu Miamissa. Se asuu tässä kämpässä, minkä niinku, arkkitehtuuri muistuttaa ihan niinku jotain tämmöinen tohtori Kalikarin kauhukabinettia, niin kuin sellaisia vinoja seiniä täällä. Okei, minkälainen sälli tää on, mutta aika siisti kämppä kyllä. Olisi mielenkiintoista asua siinä kyllä. Sitten oli näitä Lost-episodia, oliko näitä 3 vai 4 seuraavaa, eli semmoinen kuin The World of Trouble. Tämä alkoi siinä, kun on jossain, mä en tiedä, NASAn avaruustukikohdassa vierailemassa nämä Miami Vice, ja siellä esitellään sellaista uutta asetta nimeltä Havoc. Se on semmoinen tosi cheesin näköinen niin kuin laser-asetti, ja se ampuu, niin oliko se sillä lailla, että se kaikki niin kuin sähkölaitteet sammuu siitä, että eli jos sä ammut siellä niin kuin autoon, niin se sammuu sitten. Vai räjähtikö sen, mä muistan. No anyway, okei, joku rosvot tulee sitten heti ja pöllii sen Havokin ja se on sakkeli, kaikki haluaa tämän Havokin, koska tämä on niin kuin maailman paras ase. En mä tiedä, miten se on parempi kuin tavallinen ase, tiedätkö? Jos sulla on joku norsukivääri ja sä ammut sillä pakettiautoon, niin kyllä se varmaan pysähtyy ainakin parin laukauksen jälkeen sitten. Mutta en mä tiedä, tämä Havokki, niin se on semmoinen, mitä kaikki havittelee. Ja sitten Dennis Farina palaa henkilön nimeltä Al Lombardo, palaa sinne takaisin ja se on tehnyt parannuksen, kun se lähti siihen todistajansuojeluohjelmaan tällä. Eli se ei kuollutkaan. Mä en muista, oliko se season 2 vai missä se oli, mutta kun se annettiin vähän ymmärtää, vähän semmoinen avonainen loppu siinä. Niin, mutta ei, Al Lombardo elää ja voi hyvin, mutta sen poika olikin sitten mukana tässä Havok-aseen ryöstössä ja no eiköhän se pääse hengestään ja sitten Al Lombardo alkaa sitten sen pojan tätä ex-vaimoa, tai siis leskeksi jäänyt vaimoa ja sitten sen lasta niin alkaa sitten vähän niin kuin kisuttelee sen. Tämä Havok vähän unohtuu tässä, tässä tämän jakson kulkiessa, mutta ihan hyvä jakso. Tässä oli hyvä kohtaus se, kun joku äijä kuristettiin ja sitten siellä oli se mafiapomo, mikä puhui puhelimeen uima-altaalla ja sitten se niin kuin helikopterista tiputettiin sen ruumis sen uima-altaan. Tuli jossain määrin mieleen vähän Scarface tällä ja mä olisin toivonut, että tästä Havoc-aseesta olisi tullut oikein semmoinen säde, tiiäksä, että olisi kunnolla saatu tämmöinen niin kuin aito meininki sitten siihen science fiction meininki, mutta 3 tähteä, ihan solid 3 tähteä, ehkä jopa 3+, koska Dennis Farina on aina mies paikalla. Sitten seuraava Lost episode on semmonen kuin jakso 18 Miracle Man, ja tää oli niin tyhmä. Tässä on tämmönen meksikolainen äijä, joka
sanoo olevansa Miracle Man, eli sellainen paikallinen supersankari. Ja silloinkin, oliko se joku MM lukee sen rinnassa, se on tussilla kirjoittanut itselle. Ja se alkaa terrorisoimaan huumekauppoja, ja se Tups ja Kroketti on sellainen, että mitä vittua tää oikein tarkoittaa, että näin. Sitten semmoinen reality-ohjelma tuottaja kiinnostuu tästä Miracle Manista ja ne aikoo tehdä tämmöistä ohjelmaa siitä Miracle Manista. Ja joo, siis niinku, okei, tää on selvästi vähän niinku, tiedätkö, humoristisesti tehty, mutta tavallaan tässä on kuitenkin, tää ei ärsyttänyt mua kauheasti. Tässä on kuitenkin niinku mielenkiintoinen tämä pointti ja lopulta tämä on aika traaginen hahmo tämä Miracle Man, koska se on loppujen lopuksi se on semmoinen maanisdepressiivinen crack-huumekäyttäjä, tiedätkö, että se on ollut hoidossa ja sitten se on niinku lähtenyt sieltä ja sen poika on kuollut ja se yrittää sen mieli ei jotenkin pääse sitä ympäri ja sitten se niinku itse niinku, tiedätkö, piiloutuu tämän Miracle Manin, tämän alter egon taakse kyllä joo. Ja tässä oli hauska, kun Svitekki otti vähän niin kuin Sonny Crocketin hahmon, koska Svitekki, en mä tiedä mihin se lähti sitten, se ei ollut kauhean paljon tässä jaksossa. Alkaa vähän huomaa, että niin kuin, en tiedä sanonko aikaisemmin, mutta että monet näistä keskeisistä hahmoista niin kuin, saattaa olla kokonaan poissa tietyistä jaksoista, että ne on sanottu, joo, ei ole tulossa kuvauksiin tällä, joo. No, Miami Vice sitten alkaa suojelemaan tätä Miracle Mania ja näin, ja traaginen loppu tässä on kyllä, ja näin. Ja yllättäen Itzy oli se ihmemiehen, eli Miracle Man, eli ihmemiehen, niin se serkku kyllä. Että tästä olisi vielä puuttunut, että MacGyver olisi tullut käymään kyllä. Joo, 3/5 jakso, joo, se oli Petras kyllä, kun tää oli tämmönen traaginen hahmo ja oliko se vähän se oli vähän monitasoisempi jakso, mitä mä ajattelin ja näin. Sitten ehkä paskin jakso, niin kuin about koskaan vittu maailma. Okei, tää nyt, siis tää ei ärsyttänyt niin vitusti, mutta tää oli vaan niin vitun paska. Siis 19 Leap of Faith ja tää oli kans Lost episode, eli tässä oli tää jätkä Kristiinestä, eli missä se oli semmonen professori yliopistolla, joka kaikki muijat on vitu läpällä, mutta se onkin semmonen LSD-guru, että se kehittelee jotain vitu hyviä LSD-tuotteita himassa. Ja no tietysti siihen tarvitaan joku äijä soluttautuu ja ei ole enää sitten Sonystä eikä rikosta siihen, koska nyt tarvitaan tämmönen high school kid siihen. Ja se jätkä siitä, mikähän jakso siinä aikaisemmin olisi ollut se, kun se oli Sonny Crockett ja se jätkä todistajansuojelussa oli siellä Sonyn veneellä, niin se oli semmoinen nuori jätkä ja se osoittautui sitten niin kuin undercover-kytäkseen kanssa jätkä, niin nyt se sama jätkä, siis mä en ole ihan varma, oliko se sama, mutta ainakin saman näköinen, mutta jos se ei ole sama, niin okei, my bad, mutta niin kun, tää oli niin triviaalinen asia, että en vaivautunut edes katsomaan. Mutta jo, se jätkä pestataan sitten tämän LSDn kurun niin kuin jengiin, tiedätkö, niin kuin soluttautumaan, ja siellä on sitten muutenkin tämmönen nuorikaisten jengi, semmoinen A-team. Siis vittu, tää oli niin paska jakso, siis tässä ei ole Miami Vicea kuin alussa. Tämä on selvästi niin kuin tehty tämmöinen spin-off-jakso, uusi porukka, siellä on semmoinen vanhempi kyttä ja sitten siinä oli, muistaakseni oliko 2 nuorta kyttää, sitten tämä uusi jätkä, mikä soluttautuu sinne ja sitten semmoinen kuuma simpsakka tietokone nuorukaistyttö sitten siinä, että tämä olisi ollut niin kuin se uusi tiimi sitten, niin kuin mikä menee. Tässä olen kirjoittanut ylöskin, että tämä oli backdoor pilot potentiaaliselle sarjalle, mutta mä en tiedä oliko tälle sarjalla edes nimeä, mutta joo, tämä sarja ei toteutunut ja siis tämä on niin siis tämä oli niin siis turha jakso, siis mikään näistä näyttelyistä ei ole kauhean karismaattinen. Okei, yksi niistä kuolee näistä nuorkaisista, mutta se oli ihan sama. Mä olin siltä, fuck you. Niin kuin jos mä katson sarja, jonka nimi on Miami Vice, niin en mä silloin katso mitään vitun Leap of Faith-porukkaa, saatan. Vittu just. No ei tää varmaan ensimmäinen kerta ole, kun tällään on tehty, mutta niin kun olin todella pettynyt tähän paskaan. 1/5 helposti, siis varmasti tämän seasonin paskin jakso, saatan. Ja ei varmaan kauhean pitkällä ole niin kuin kaikkien aikoina. No voi vittu, kyllä se satanan, kyllä Sonnisperma jakso oli vielä paskempi, se vitutti mua niin vitusti. Mutta joo, mennään eteenpäin, ettei me hermo kokonaan. Niin 21. jakso, Too Much Too Late, eli toisiksi viimeinen jakso ja myös semmoinen Lost Episode. Eli Lost Episode tarkoitti sitä, että näitä ei esitetty televisiossa, ainakaan Jenkeissä, ennen kuin vasta uusintakierroksilla. Mutta tässä Acemanin lahjoittamassa DVD-boksissa ne kyllä oli tuolla viimeisellä levyllä.
Mulla ei mitään tietoa, esitettiinkö näitä Suomessa silloin, kun tämä alun perin esitettiin Suomessa, eikä siitä, että koska tämä Suomessa tuli sitten. Mutta jos joku tietää, niin kommentoi ihmeessä. Tämä kiinnostaa meikäläistä kyllä. Mutta sitten Too Much Too Late, Pamela Grier, ui vielä kerran Pamela, ihana, pam, Pamela, ui. Eli Rico Tupsin vanha heila tulee taas Miamiin ja taas alkaa tapahtua. Alkaa vittu heti kuolee semmonen narkkarin mutsi saakeli, että kun siellä on semmoinen kusiperse parittaja äijä on siellä saakeli hakkaamassa sitä ja se soittaa Pamela, että jumalauta tää äijä on ihan sekaisin. Ja no, se oli saanut nokkaansa se muija siinä sitten. Ja no, seuraavan kerran kun se Pamela tulee paikalle, niin eiköhän siellä mutsi ammuttu ja sitten on myös se lapsi on kadonnut, sen narkkarimuijan lapsi kadonnut ja toi äiti on ammuttunut. Okei, mitä on tapahtunut? No ei mitään, toi Pamela Grier soittaa Rico Tups, että jou, että Tuukko jeesaa nyt vähän, että nyt olisi vähän keissiä. Totta kai, niin koska Rico Tups ei tarpeeksi tee töitä, niin vapaa-ajallaan sitten alkaa etsimään sitten tätä kadonnutta lasta ja näin. Mutta tässä on hauska twisti siis sillä lailla, että se ei olekaan ihan se parittaja äijä. Mitä muuten näytteli varmaankin? Siis se sama äijä, joka on tuossa Steven Seagalin tuossa Out for Justice-elokuvassa Katujella. Mä en ole ihan varma tästä, mutta se oli ainakin ihan saman näköinen ja samanlainen ääni ja samanlainen vitun paskapää, niin kun tässä on se alussa se parittaja äijä. Se että niinku, I fuck you wife, I fuck you. Ja sitten Seagali hakkaa sen, niin se oli just samanlainen kusipää ilman kiroilua tässä. Niin näin. Ja se oli ihan hyvä, että se siis, oliko se niin, että ei se edes kuollutkaan tässä, mutta niin, joo. Nyt en muista ihan tarkkaan tällä, mutta twisti siinä oli semmonen, että niin kun ei ollutkaan ihan niin selvä tapaus kuin luultiin aluksi ja Pam Grierillä ehkä ei nyt ihan kauheasti ole puhtaat jauhot pussissaan tässä jaksossa. Mutta joo, Pamela Grier on aina hieno nähdä ja tällä ja sitten tässä oli kummallinen sivujanne. Swiatek käy peliterapiassa, mutta silti se meneekin uhka pelaamaan. Eli vähän niin kuin istutus, mutta siitä ei ainakaan tässä jaksossa koskaan lunasteta sitten, mutta tulee sitten ehkä seuraavassa. Mutta tää oli ihan 3/5 jakso, ihan ok tämäkin. Mä varmaan 1 tähti tästä Pamela Grieristä sitten. Sitten viimeinen jakso, hyvät naiset ja herrat, viimeinen jakso Miami Vice ja sitten Vilho Poika on nämä kaikki käsitellyt. Eli 114 jaksoa on nyt käyty läpi tässä. Ja mä tosiaan aloitin silloin, joulukuun puolella, mutta niin kun periaatteessa koko kevät tässä on mennyt. Että aina tyyliin melkein joka arkiaamu on sitten aina kattonut tuossa kuntomatolla vedettynä tää. Ja on se, muutamia on ollut semmosia viikkoja, esimerkiksi kun mä olin kipeä, niin mä en silloin ollut kuntomatolla, niin en silloin vetänyt sitä. Ja oli siellä muutakin, joku muukin poikkeus oli siinä sitten, mutta melkein jokainen maanantai, niin 114 jakso, not too bad. Mutta viimeinen tosiaan 22 Free Fall. Ian McShane, jumalauta, It's a Lovejoy. Tai sitten se äijä toi Al tosta Deadwoodista. Mikähän se sukunimi on? Al. Jotain, mutta kuitenkin ihan vitu hyvä näyttelijä kyllä. Ja tässä se näyttelee semmoista mulkkupirsettä. Costa Moradan diktaattoria sitten, joka on siellä semmoinen kansankuohunta on meneillään tässä kuvitteellisessa valtiossa ja sittenhän Miami Vice otetaan kiinni sitten vähän tämmönen taas niin kuin shady CIA-osaston niin toimesta, mutta mun mielestä nämä ei ollut se sama Vigilante-porukka ja tässä oli tämä sama niin Vigilante-pormestari, mikä tosi lyhyesti esiteltiin siinä yhdessä jaksossa. Se on ihan turha hahmo kyllä, että niin kuin en mä tiedä, yrittisin niinku saada uutta niinku tärkeää hahmoa siitä pormestarista, mutta se on tässä niinku, selvästi tuntuu tosi irralliselta sinä, niinku, se on varmaan kuvattu eri päivänäkin, kun se puhuu siellä huoneesta näin. Mutta pointti on siinä, että tämä CIA Special Branch palkkaa ne hakee sen paskaperseen sieltä Cosa Moradasta, koska tietää vitusti kaikkea salaisuuksia sitten, niin huumekauppia ja näin. Tässä on tosi hyvä vibe, niin kun se alkaa siitä, että ne menee niin kun pois Miamista, soluttautuu niin kun huumekauppiaina kuitenkin niin kun tänne Costa Moradaan. Ja siis mun mielestä tämä on niin kun
toimisi tosi hyvä aihio niin kuin viimeiselle jaksolle, että nyt tässä on niin kuin loppu häämöttää, että niin kuin, nyt tehkää jotain mielenkiintoista näin. Mutta tää tuntuu vähän helpolta, eli siellä totta kai nämä tyypilliset kliseet, niin kuin mikä on tämmöinen sotaseikkailu-kliseitä, siellä on vastarintaa ja siellä on semmoinen himaiseva vastarinta muija ja sitten himaiseva soluttautunut muija sinne ja totta kai siinä tulee vähän romanssiakin tällä ja näin. Täältä menee tosi helposti tämän Ian McShane-hahmon tuominen Amerikkaan. Sillä niin kuin puolet tästä jaksosta, mikä muuten oli, tämä oli siis 90 minuutin jakso, eli tämä oli niin kuin 2 jaksoa pitkä. Niin puolet tästä jaksosta käytetäänkin sitten yllättäen sitten täällä Miamiissa taas, että niin kun joku yrittää tappaa sitä tätä Ian McShane-hahmoa ja tällä, että näin. Switekkin, niin kun, tässä se lunastetaan tämä pelivelkajuttu, että se huumekauppias, joka ei halua, että tämä puhuu, tämä Ian McShane, on tullut sieltä Costa Moradasta sitten Miamiin tappaakseen tämä, ja se yrittää löytää tämä, jotta se voisi saada se hengiltä. Ja ne kiristää Switekkiä, joka on peliveloissa, niin sillä lailla, että kerro meille, missä se on, ja sitten, että niin kuin se sanoo se huumekauppias White, että arvaas kuka osti sun pelivelat, että nyt ala puhua ja ne alkaa potkia hakkaan sitä. Niin kuin, okay. Siis minkä takia sun pitää ostaa jonkun poliisin pelivelat, että sä voit alkaa kiduttaa sitä? En mä tajua, että antaako se niin kuin lisenssin sulle niin kuin tehdä tämmöisen, mutta joo, siis White totta kai kertoo, että tämä niin jotenkin tuntuu, että tämä on niin tosi juosten kustu tämä käsikirjoitus. Ja sitten Switek lunastaa itseensä sitten niin tämmöisellä omalla kommandotehtävällä. Että se niin joku rynnäkköhaulikolla ampuukin sitten ne äijät, jotka kiduttiin sitä sitten vähän ajan päästä. Ja mä olin että okei. Mä en oikein tajua, että miten se niinku tuli tähän tulokseen sitten, mutta niinku ei, näitä äijiä edes mainita niinku myöhemmin sitten. Tuntuu, että tässä hirveästi kauhistetaan loose endsia niinku jää tällä ja okei, siis tää on monesti tosi antiklimaattinen, vaikka tässä muuten soi Guinnessiksen Land of Confusion kyllä, mutta niinku esimerkiksi Kina ja Trudy, ne on vaan siellä niinku vartioimassa sitä Ian McShanea ja sitten lähtee, että okei, meidän vuoro vaihtuu nyt, no moikka, nähdään sitten, moi. Niin ne nähdään viimeisen kerran tässä ja sitten okei, sentään ne oli saanut niin vielä ton, joka ei paljon ole tässä jaksossa, niin kuitenkin ton Castillon tulee sinne, että moi moi, että mä suojelen teitä, koska siihen tulee vähän tämmönen kyseenalainen sitten tää loppuasetelma, että saako Miami Vice äijät jatkaa siinä ja ei ne ehkä saa sitten ja tää on siinä toiminut paljon enemmän tältä viimeiseltä jaksolta, mutta tämä on vain ok. Se on ihan ok ja se olisi ehkä saanut sijoittua kokonaan sinne niin kuin Costa Moradana sitten, että siinä, ja siis kunnon ammuskelu. Tässä oli ihan hyvä ammuskelu satamassa, missä lentokone nousee ja ne alkaa ampua. Oliko siellä tuolla Crocketilla on se signature käsiase ja sitten Tupsilla on se kahvahaulikko tällä ja jumalauta, he lentokone räjähtää. Mulla tuli mieleen ihan ensimmäinen Miami Vice-jakso kautta aikaa. Se, missä kusimuna kingien kingi Calderon, siinä ekassa jaksossa, kun ne ampuu sitä lentokone, Calderon lähtee pakoon. Ja tässä niin kuin periaatteessa kiteytyy niin kuin tämmönen niin kuin periaatteessa Miami Vice on lähtöisin aika realistisista lähtökohdista, mutta tässä on matkan varrella tullut niin uskomattomia juttuja, että nyt niiden pitää ampua niin kuin maasta. Mä en tiedä, olisi tämä oikeasti varmasti mitenkään edes mahdollista parhaillakaan ampujalle. Niin, että se lentokone räjähtää, niin kun ampuu sieltä, tiedätkö, ja nouseva lentokone, niin se räjähtää. Niin tavallaan niin kuin ympyrä sulkeutuu tällä tavalla sitten, että niin kuin ensimmäinen ja viimeinen jakso, lentokone lentää, ekassa se pääsee pakoon, mutta nyt se räjähtää, joten bravo, siinä se oli sitten jo. Tää päättyy sitten tää sarja vähän sillä lailla, että niin annetaan ainakin ymmärtää, että molemmat näistä kytistä sitten Sonny Crockett ja Rico Tubbs niin jättävät Miami Vice ja se on sillä lailla, että Sonny Crockett on sen, no niin, mä lähden Ferrarilla tonne vähän etelään suuntaan, katselen vähän mitä siellä näkyy tällä ja sitten siinä annetaan ymmärtää, että Rico Tubbs saattaa tulla ehkä Sonyn mukaan, niin mä rupesin miettimään, että tässä olisi voinut olla hyvä semmoinen spin-off sitten, niin kuin, tiedätkö sä,
Detective Miami Vice, tai joku Miami Vice Detective Service, tiedätkö? Detectives on the road, Rico ja Tubbs, joku tämmönen, niin, että ne olisi niin mennyt matkustanut tuolla jossain niin kuin, tiedätkö, Etelä-Amerikan maissa ja tiedätkö, eri kaupungista toiseen ja sitten aina niin kuin, ottaa joku tehtävän vastaan. Että niin kuin, olisiko siinä ollut mitään ideaa kyllä. Niin kuin, mun mielestä olisi ollut aika huono idea kyllä. 5 seasonia sitten ei, no. Mutta siis kaiken kaikkiaan merkityksellinen sarja, tärkeä sarja. Olen tosi tyytyväinen, että olen nyt katsonut koko sarjan tässä, vaikka ei nyt jokainen jakso kauhean hyvä välttämättä ollut, mutta ne hyvät oli kyllä tosi hyviä ja tällä on selkeä merkitys kyllä niin kuin populaarikulttuurissa ja tämä on niin kuin mun mielestä tosi hyvä läpileikkaus 80-lukuun kyllä sillä lailla, että huomaa miten 80-luku niin kuin kasvaa siinä ja vanhenee ja lopulta ehkä niin kuin kuolee pois sitten tämän viimeisen seasonin mukana sitten ja se näkee kaikesta niin kuin näistä tyylistä, kuvallisesta tyylistä, vaatetyylistä, hiustyylistä ja myöskin tästä niin kuin musiikkityylistä, että miten tämä sarja on skoretettu. Syntikät vaihtuvat sähkökitaraa ja niin kuin myöskin nämä musiikit. Se miten tämä niin kuin oli pizzattu justiin tämä MTV Cops tässä, niin kuin, miten tämä sarja alkoi, niin no en mä nyt mitään niin kuin, taulukkolaskentaa näistä tehnyt, mutta niin kuin, siis musta tuntuu, että niissä ensimmäisissä jaksoissa oli huomattavasti enemmän musiikkia, tämmöisiä musiikkivideo-omaisia juttuja, kun taas sitten tätä loppupäätä kohden mennessä. Ehkä se johtuu siitä, että MTV, mikä oli silloin tosi uusi silloin 84, kun tämä alkoi, niin haluttiin tätä musiikkia sitten, musiikkivideo-omaisuutta niin haluttiin tähän sarjaan. Mutta sitten 80-luvun loppuun tullataessa ja 90-luvun alkuun, niin tämä oli niin kuin nähty ja tämä oli osa jo tämmöistä mainstreamia, niin siitä haluttiin päästä pois. Ja joten siinä vaiheessa niin kuin varmaan tämä Miami Vicein tämä tämmöinen niin kuin, tehtävä oli jo suoritettu sinänsä, että niin kuin, paitsi näissä lukuisissa huumebasteissa, mutta myös tästä niin kuin, niin kuin annoksestaan siitä, siis mitä se antoi populaarikulttuuriin, niin se tehtävä oli suoritettu kyllä. Mitä mä olisin vielä halunnut nähdä tässä, niin vaikeahan tähän on mitään enää mitä olisi pitänyt tehdä vielä tässä. Niin kuin, ehkä just joku tämmöinen, niin kuin, että ne olisi lähtenyt kokonaan toiseen kaupunkiin. Ehkä, vaikka se kävi kyllä molemmat taisi käydä niin kuin New Yorkissa ja Los Angelesissa, ainakin yhdessä jaksossa kyllä, mutta niin kuin, ehkä jotain muita jaksoja vielä, tiedätkö, joku loma jossain, niin kuin, vaikka ulkomailla, muuallakin joku Etelä-Amerikassa, niin kuin näin. Ehkä semmoista olisi voinut, joku soluttautumistehtävä, tiedätkö, vaikka Lontooseen. Ehkä joo. Ja sitten niin kenties just semmonen tietysti perinteinen, että näytetään kun Sonny Crockett menee nukkumaan, pistää sitten yöhatun päähän ja sitten alkaa leikataan semmonen aaltoileva ristikuva. Se näkee unta ja näkyy kyltti, että Miami 1888 ja ollaan villissä lännessä ja siellä on sitten tietysti Sonny Crockett ja Rico Tubbs on seriffeinä siellä sitten, jota kokaiinia diilaivia karjapaimenia sitten metsästää siellä. No ei, joo. Otetaan tästä paskimmat jaksot tästä seasonista. Ehdottomasti tää oli yksi tää Lost Madonna, se missä oli Michael Chiklis se taidepoliisi. Se oli pitkitetty ja tyhmä jakso, mutta ei tää nyt kaikkien oikein paskempia, mutta anyways, kuitenkin aika paska. Jack of all trades, se missä oli Johnin serkku, missä oli sitä huumoria, se oli se sitä musiikkia, se oli paska ja se oli niinku Veijarin jakso, missä niinku jotenkin epäloogista, että miksi ne tekee näin, mutta niinku, siitä mä selitin jo ympäri ämpäri, mutta siis kiistatta tämän seasonin paskin jakso oli tää ei Miami Vice jakso, missä oli tää junnuporukka Leap of Faith, niin ei jatkoa, se ei ole edes Miami Vice, siis 1 tähden ja 1 paskimmista jaksoista kyllä. Mutta sitten parhaimpia jaksoja oli tässä semmoinen kuin Over the Line, eli se missä oli tämä poliisien se vigilante-yksikkö, mikä pyysi niitä messiä, mutta ne soluttautuikin siihen vigilante-yksikköön. Se oli mielenkiintoinen jakso kyllä. Sitten oli hyvä tämä Victim of Circumstances, missä ne Sonny Crockett soluttautui siihen natsiporukkaan kyllä ja
ampui juutalaiskauppoja ja tällainen, niin, missä oli se ex-natsi, niin se oli mielenkiintoinen jakso. Sitten kolmanneksi paras jakso oli kyllä Borrasca, eli se, missä oli Brian James sitä alkupäästä, ja Brian James oli semmoinen shady CIA tai FBI-äijä, niin se oli ihan hyvä jakso. Brian James tuo heti semmoista niin B-systeemiä kyllä tähän. Se oli kans muuten hyvä jakso. No sitä ei mulla listalla, mutta siis se missä Sonny Crockett lähti sinne lomalle sillä prätkällä ajeleen, se oli hyvää B-elokuvatyyliä. Mutta sitten hei, toisiksi paras jakso oli ehdottomasti The Cell Within, missä oli tää John B. Ryan ja sillä oli se oma tää tyrmä. Dunge on siellä sen kartanossa ja siellä se niinku kävi sitä omaa oikeudenkäyntiä ja Inquisitio, niin se oli mielenkiintoinen hullu jakso. Lisää tommosen olisi kaivannut, vähän niinku offbeat, mutta kuitenkin hyviä offbeatteja. Mutta mun mielestä paras jakso, ja ehkä koko Miami Vicein paras, tai yleensä semmoisia yksittäisiä teemoja, niin oli tää Sonnyn synkkyyshomma, että se oli 3 tai 4 jaksoa siitä, että Caitlyn ammuttiin ja sitten siitä tulee, se menettää muistinsa. Kuten Uno Turhapuro, se menettää muistinsa ja alkaa työskentelemään siellä huumekauppiaana. Niin. Joo, se ehkä voinut vähän enemmänkin, siis on jotain flashbackeina niin aina muistanut. Se saa niin jonkun muiston jostain, se on tappanut jonkun teksää parittaja ja sitten, niin se kamat on siellä, me saadaan sieltä niin kuin kamaa, koska Castillo ei antanut sitä meille. Mä oon piilottanut kamaa pari pahan päivän varoa, että me voidaan niin kuin lavastaa tää niin kuin seuraava huumekauppa. En mä tiedä. No niin, jotain tommoista, mutta mun mielestä se oli parasta kyllä tässä seasonissa näin. Mutta jos minun pitäisi valita kaikkien aikojen paras Miami Vice-jakso, niin kyllä se varmaan vieläkin olisi tämä Season 3, jakso 22, Viking Bikers from Hell, missä siis oli toi Reb Brown. Siinä oli asennetta kyllä, se oli saakeli hyvää kyllä settiä kyllä näin. Yes, no niin, nyt olen done Miami Vicein osalta. Tämä oli viimeinen Miami maanantai, mutta älä vaivu synkkyyteen, älä missään nimessä tee sitä, nimittäin seuraavaksi maanantaiksi, ei nyt seuraava maanantai, joku maanantai, tulossa oleva maanantai tulee olemaan moukari maanantai, eli Sledgehammer. Tämä katsotaan vielä sitten kyllä ja jossain tulevaisuudessa tulee sitten tämän jälkeen sitten toi Videospacein TV-sarjat jakso sitten, suosikki TV-sarjat, live-lähetys sitten, että sitä odotas. No niin, mutta nyt kerro, mitä mieltä Miami Viceista vielä kerran ja kiitän, että katsoit ja tää oli pitkä video, olet urhoollinen ihminen kyllä ja näin.